Lämpimästi tervetuloa Basanbuksin kirjaklubille. Tänään käsitellään puhuttavaa runoutta. Ja kirjat, joista tänään puhutaan, niin eivät ole vielä ilmestyneet fyysisinä, mutta kirjailijat ovat paikalla ja kirjatkin tulevat vielä lähiaikoina sitten luettavaksenne. Ihan alkuun jakaisin muutaman ajatuksen siitä, että mitä on puhuttava runo. Varmaan termistä nousee mieleen monenlaisia ajatuksia. Ja viime kirjamessuilla Tommi Parkon kanssa aiheesta juttelin ja palasin tänään siihen keskusteluun, kun halusin kaivella muistilokeroista vähän, että mitä hän aiheesta sanoi. Ja se käsitys, mihin mä jäin, ja toivon mukaan en ole nyt kauhean väärässä tämän aiheen suhteen, kirjailijat voi sitten kertoa omia ajatuksiaan tästä, mutta puhuttava runo on runoutta, joka sanoittaa elämää ja on usein lukijalähtöistä siinä mielessä, eli että tavoitteena on tarjota tarttumapintaa elämään. On ikään kuin elämän tulkki ja siinä mielessä ehkä vähän samanlaista kuin esimerkiksi sanojen, laulujen lyriikat. Eli puhuttava runo tarjoaa heijastuspintaa inhimilliselle elämälle. Olisikohan se jotenkin näin? Mitä mieltä olet? Ensimmäisenä runoilijana meillä on Tuomas Alatalo, joka on kirjoittanut runokokoelman Olen uneni vallaton valtias. Tervetuloa Tuomas. Mukana on myös Tuomaksen henkilökohtainen avustaja Heidi. Ja Tuomas on saanut kysymyksiä etukäteen ja Heidi lukee meille vastaukset. Ensimmäinen kysymys on se, että kerro itsestäsi ja runoudestasi. Tein hyvin nuorena totista itsetutkiskelua ymmärtääkseni itseäni ja oikullista vammaani. Lähinnä uskottelin itselleni, että löydän tavan murtaa hiljaisuuden muurin ja hissata ajatukseni muille tiettäviksi. Viittaamatta jokseenkin mahdottomalta vaikuttavasta tilanteestani, kaikin tavoin vaikeavammaisena ja puhumaan kykenemättömänä, uskoin hetkeni koittavan. Kirjoittaisin itseni eläväksi esimerkiksi sinnikkyydestä. Minulla oli lukemisen ja kirjoittamisen taito, mutta koska motoriikkani ei ole kummoinen, en pystynyt osoittamaan sitä todeksi. Mullistava kokemus oli, kun sain tietoa tuetusta kirjoittamisesta ja kärsivällisen puheterapeuttini avulla kirjoittamaan aloin lopulta itsekin. Pitkä, likipitäen karikkoinen taivalon takanani kirjoittamisen opettelussa rajoitetun toimintakykyni kanssa. Hiljalleen se kuitenkin alkoi sujumaan ja rehellinen ällistys kuvastui minua kirjoittamisessa auttaneen äitini kasvoilta aina kun käytin mielessäni kyhämieni erikoisia sanoja. Muutenkaan en kai olisi saanut liikkumiskyvyttömäni aikaan kulumaan kuin tekemällä ankaraa ajatustyötä. Kirjaimista muodostin ajatuksissani mielenkiintoisia sanoja, joilla opin leikittelemään. Uskottavalta kynäilijältä halusin vaikuttaa ja hakeuduin kirjoittamisen oppiin uskomattomalta tuntuvan tavoitteen kerran. Kirjoittaisin vammaisena elämisestä kirjan ja yrittäisin siten antaa uteliaille ihmisille vastauksia kertomalla toisenlaisena olemisesta. Sain opetusta ensin lähinnä proosan kirjoittamiseen, muun muassa Jukka Parkkisen ja Jyrki Vainosen proosapajoissa. Ja osaavien ihmisten tukemana kirjani valmistui raskaan urakoinnin jälkeen. Innostuin myös runoista Liisa Envaldin opissa ja myöhemmin Risto Ahdin tenhoavilla runokursseilla. Ytimekäs ilmaisu oli kiinnostava haaste minulle, sillä olin nopeasti omaksunut kaunopuheisen tyylin. Rehellinen ollakseni halusin olla kuvailussani tietäväinen ja osoittaa, kuinka pystyin itsenäiseen tarkkaan havainnointiin. Tein kokeiluja kielen kanssa ja tahdoin oppia, missä luovuuteni rajat kulkevat. Lähtökohtani oli oman elämäni käsittely kunnollisten kielikuvioiden avulla. Kun olin saanut tuntojani yritteliästi purettua, ryhdyin kirjoittamaan minua ympäröivästä arkitodellisuudesta. Se oli minulle rajaton leikkikenttä, joka toimijakseen tarvitsi rikottaviksi tehtyjä sääntöjä. Yritin luoda niistä kokonaisuuden, joka on uteliaisuutta herättävä ja kuitenkin mahdollisimman totta minulle. Kokoelmani ei olisi koskaan valmistunut ilman monissa pitkän urakan vaiheissa saamaani innostavaa oppia ja palautetta. Risto Ahdin kurssien lisäksi minulle eittämättä suureksi hyödyksi ja iloksi ovat olleet muun muassa Snellman korkeakoulu
ja uskoani suuresti vahvistanut 2-vuotinen kriittisessä korkeakoulussa. Sieltä saamani kirjailijoiden opit uuteen runokokoelmaani hyödynsin, ja Mikko Rimmisen tahdittamana lähetin käsikirjoitukseni tarjolle joihinkin kustantamoihin. Lisää materiaalia kuitenkin toivottiin. Sitä olen viime vuosina synnyttänyt Tommi Parkon avulla, joka on sinnikkäästi kommentoinut runojani uudelleen ja uudelleen, saaden minut uskomaan, että editointi parantaa tekstejäni. Ehkä puhumattomuus on vahvistanut kaiketi entisestäänkin tarkkoja aistejani. Minun on pitänyt kuunnella toisten sanomiset kokonaan, koska en ole voinut keskeyttää niitä omilla ajatuksillani, ja minun on pitänyt nähdä muista se, mihin en ole voinut saada muuten vastausta. Joudun näkemään muissa ikäviäkin asioita, mutta niitäkin haluan kuvata kaunistelematta. Tavoittelen itselleni iloa tuottavaa ilmaisua, ja jotakin siitä ilosta uskoakseni herää myös lukijoissa, runojani avatessa kurkistusaukkoja maailmaani, jossa yksinkertaiset arkiset asiat kanavoituvat toivottavasti mielenkiintoisiksi, silmiä avaaviksi tulkinnoksi todellisuudesta. Tuomas, jos sulla olisi yksi toive, mitä sun runous saavuttaa tai mitä sä saavutat runoilemalla, niin mikä se toive olisi? Kirjoitan omasta kokemuksestani käsin, yrittäen kuvata ilmeisesti vähäpätöisiltä ja arkisilta tuntuvia asioita. Ehkä tunteiden herättäminen on minusta juuri se toive, jota niistä arjen asioistakin voisi löytää. Kiitollinen olen, jos jotain liikahtaa lukijan päässä. Myös huvittavia juttuja haluaisin herätellä ihmisten mieliin ja elämän moninaisuuden toivon pystyväni välittämään. Mutta suurin toiveeni on saada palautetta runoistani, kriittistä tietoa itselleni, että pystyisin itseäni kehittämään kirjailijana. Ilman lukijaa en ole mitään. Teeskentelisin, jos muuta väittäisin, koska sanoja rakastan. Sä oot valinnut jotain runoja meille luettavaksi tänä iltana. Kyllä. Tässä on 6 Tuomaksen runoa tuoreesta kokoelmasta. Nosta katseesi itseesi äänen korkeudelle. Työnnä muistiisi sermi, sitä silmät eivät näe. Uskotko yltäväsi likelle ääntä? Puhe, auta ruumiin sanat levolle. Ääni, vangitse sanat oppaaksi keholle. Älä pakene itseäsi, et onnistu siinä. Päästä huutosi soittamaan sinua. Ei se ole se likaisuus tai kirkkaus. Ikkuna ei ole tehtäviensä tasalla, enkä minäkään. Tunnen, kuinka ruusun tuoksu pakahtuu otsassani ja silmissäni pikkutarkat piikit. Äsken tikahduin kilahduksesta. Toinen astia posliinia, toinen lasia. Orkesteriakin vahvempi kirkuna iski tyhjiin korviini. Palautin tietoisuuteni hitaasti ollakseni taas älykäs kirjoittaja. Poika parka, voisin sanoa, mutta muutama sana syntyy kuitenkin. Napit ja metalliturhuudet kilisevät vasten rumpua. Radio värittää arkea tylsällä terällä. Elokuvateattereistakin tehdään joutavia ravintoloita. Nyt pesukone linkoaa. Se kolisee, kitisee, kiihdyttää, ennen kuin kiihko laantuu ja vaimenee naksahteluiksi. Elokuvat ovat pehmeä sukellus. Hyppy tornista virittää kehon jouseksi. Pimeys pinnan alla on tyyni rantakallio. Hengitän sisään toista maailmaa, ajatuksia valkeaa taivasta. Kiiltävä ristiinrastiin kulkeva putki loittonee katonrajassa pihalle, päätyen yhteiseen tulotunneliin. Herkeämätön ilmastointilaitteen hurina, kujeltava, rumuuttaan itkevä täyttökäyrä. Kannen haljennut yläosa puhaltaa öljypolttimon omituisen, pistävän ja tuhdin, miltei kurkkua kutittavan lemun. Istun keskellä edestakaisin virtaavaa voimaa. Kaiken yhteenpuristetun äärellä kiiltävä rosteri ja kupari.
Niiden kuljettavaksi osoitettu ohikulku säätelee kiertävän veden lämpötilaa nousevilla ja laskevilla kouruilla. Liike, ääni ja etova haju, josta olen oppinut ensin pitämään, sittemmin nauttimaan, ne pysäyttävät muistini hetkeen. Sukellan itseeni, odotan, pyyhin ajan. Nyt tuli paukahtaa siniseen liekkiin, lepättää humisten, ottaa koko turhan äänen, voimistaa sen konfortteen. Kuumuus värisee minuun. Ja sitten viimeinen. Tasainen raksutus makuuhuoneen kyljessä, sisään, ulos. Hengitys vingahtaa, ilmaan nousee kuplia, ilmi tulemattomia maitorohtosia. Virtana sisään kuin unet, joissa saa uudestaan ottaa horjuvan ensiaskeleen. Tervehtiä itseään uudessa asennossa. Kutsua ensimmäisen kerran maasta koko jalan mitta, varpaat, kantapää. Tervehtiä pinnalla tulevaisuutta. Oletko kuullut, kuinka kuutamo telkesi mielettömyyteen kuuhullut? Toivon ehtiväni mukaan. Kiitoksia.